No siinä meillä oli viimeinen peli tuo Prahassa Ruotsiin vastaan ja sen jälkeen sitten syötiin ja sit oli palaveri kopissa, kaikki istu siinä ja odotti jännityksellä, että sitten siinä pidettiin palaveri ja sitten loppuvaiheessa kerrottiin sitten ketä pääsee mukaan, niin oli se totta kai tosi tosi innossa. Ja hyvä fiilis oli, että pääs mukaan ja pääsee näyttämään mitä osaa. Ja kuitenkin ekat miesten MM-kisat, niin se on iso juttu itselle. Ei ole mitään, että nyt on kaikki ollut pidempään aikaa hyvin ja on pystynyt nauttimaan pelaamisesta. Ja totta kai taas tulee kovia pelejä ja paljon pelejä edessä, nyt on muutama pari reeni jäljellä, että viritellään nyt viimeisiä asioita ja kuvioita tuohon, niin ollaan sitten ready, kun pelit alkaa. No hyvin meni, että aika paljon just sellainen, täällä on otettu niin kuin tuot nuorten kisoista noita kuplaolosuhteista niin kuin asioita mukaan, että täällä meillä oli pari päivää, oltiin huoneessa niin kuin lukittuna, että ruuat tuli ovelle ja siellä koputti sitten ja aina se, joka toi ruuat ja muuten, niin huoneessa oltiin pari päivää, että nopeasti se meni, että ei se niin paha ollut, että rauhassa meni ja muuten, niin kyllä täällä on ollut kivaa, että aina ollaan pystytty keksiä jotain ja jos on ollut vapaita iltoja, niin aika paljon ollaan sitten korttia pelattu, että ollaan saatu sit niinku hyvä porukka siihen ja aikakulma. No kyllä tuossa on ollut hyvä fiilis ja hyvä meininki jäällä. Et kyllä tuo auttoi, kun saatiin viime viikolla 3 kovaa peliä joukkueena pelattua. Et siinä on sellainen saatu kovia pelejä, tiedetään, että kuitenkin siellä oli kaikilla noilla 3 jengillä melkein paras nippu, millä ne tänne lähti, niin pystyttiin hyvin pelaamaan, että siitä otetaan vain itseluottamusta mukaan ja muutenkin se näkyy mun mielestä kyllä treeneissä kanssa, että on se peli vauhti heti siinä, kun aletaan treenailla ja pelailla. No hyvin on mennyt tähän saakka, että just niin kuin paljon tuttuja on että osa vastaan paljon pelannut kauden aikana ja jonkun verran nuori, mitkä on tullut tutuksi sitten nuorisomaajoukkueiden kautta ja muuten, niin on oppinut tutustua täällä kanssa sitten muihin, että hyvin on ottanut vastaan ja ollut kyllä mukavi. No kyllä mä koitan pelaa omilla vahvuuksilla, että olla vahva kiekon kanssa ja pelaa kiekollista peliä ja koittaa luoda maalintekopaikkoja ja samalla koittaa pelaa hyvä peli molempiin suuntiin. Ja totta kai se vähän eri vastuualue, jos laidassa pelaa, niin kun että keskellä, mutta koitan käyttää vahvuuksia ja olla kyllä sellainen nälkäinen, että koittaa laukoa paljon kanssa, että se kiekko voi kyllä liirua joskus vähän helpommin sisään kanssa, että koittaa vaan olla tosi aktiivinen. No joo, on tässä kyllä paljon ehtinyt tapahtua ja on kyllä kausi mennyt nopeasti ja totta kai se oli iso pettymys kyllä, että ei pystytty IFK:kaan menee finaaleihin ja taistelee kullasta, mutta muuten niin on kyllä ollut paljon tapahtumaa ja koko ajan päässyt pelaamaan paljon. Että kyllä on ollut mukava kausi ja totta kai vielä on kiva osuus edessä, että tässä on kovia pelejä ja koittaa tehdä parhaansa ja auttaa joukkuetta voittamaan ja sitten katsotaan mihin rahkeet riittää, mutta varmasti myöhemmin niin muistelee tätä kautta ja miettii, että oli vähän erilainen kausi, mitä
toivottavasti kun palataan normaaliin jossain vaiheessa, mitä hetkeä on ollut. Et varmasti jälkeenpäin muistelen vielä enemmän, mutta nyt ainakin tässä on menty niin nopeasti joukkueesta joukkueeseen ja pelejä on ollut, niin ei ole oikeastaan vielä kerinnyt istua alas ja miettiä